niin, tarkastetaan, onko koiralla punkkeja. Onko punkkeja? Katsotaan tänne. Ei ole tässä korvassa. Toinen korvalaku. Katsotaan tuosta noin. Ei ole täällä. Mene maaten. Noin. Katsotaan. Hap. Maaten. Onko täällä punkteja? Onko? Ei oo. Eipä näy punkteja. Onko poskissa? Onko? Ei ole. Näytäs toinen poski. Toi. Tässä nyt murise. Hassu poika. Joo. Ei ole nyt punkteja. Hyvä poika. Mene.